Tänään on pyhän kolminaisuuden päivä. Vanhan testamentin lukukappale kertoo, kuinka kuningas Ussian kuoltua profeetta Jesaja näkee Jumalan pyhyyden. Keskityn tähän vanhan testamentin lukukappaleeseen. Kerron ensimmäiseksi, millainen mies oli tuo alussa mainittu Ussia. Toiseksi perennymme profeetan näkyyn. Kuningas Ussia. Hänestä tuli juutalaisten etelävaltakunnan, siis valtakunta hajosi ensin Saulin, Daavidin ja Salomon jälkeen kahteen osaan, pohjoiseen ja etelään, ja Ussiasta tuli tämän eteläisen valtakunnan kuningas vuonna 792 ennen Kristusta. Ja hän toimi kuninkaana pitkän aikaa, 52 vuotta. Ussia oli menestyvä ja menevä mies. Hän aloitti hyvin ja jatkoi pitkään menestyksellistä kuninkaana toimimistaan. Paljon onnistumisia, voittoisia sotia, alueet laajenivat, kaupunkeja rakennettiin ja asioiden organisointi valtakunnassa toimi hienosti. Mutta sitten tapahtui jotain dramaattista, josta tämä Ussia muistetaan ja joka muodostaa taustan tälle Jesajan näylle Jumalan pyhyydestä. Ollessaan jo lähellä 60 ikävuotta Ussia lankesi ja lankesi pahasti. Kuningas joutui alennuksen tilaan loppuelämäksi. Sananlaskussa sanotaan, ylpeys käy lankeemuksen edellä. Mitä siis tapahtui? Vanha testamentti kertoo, valtansa kasvaessa Ussia ylpistyi ja alkoi tehdä syntiä. Hän luopui Herrasta, Jumalastaan, ja meni Herran temppeliin suitsuttaakseen suitsutusalttarilla. Mooseksen laissa, kuten monet meistä muistaa, niin on paljon säädöksiä ja tarkat säädökset, ja niitä tuli siihen aikaan noudattaa, ei sinne päin, vaan hyvin tarkasti. Ja kuninkaille, jotka olivat virkaan tulleet, vielä Mooseksen laissa sanotaan, että kuninkaan täytyy teettää itselleen kopio siitä Mooseksen laista, ja hänen tulee tutkia sitä niin kuin koko ajan, jotta kuningas pysyy siinä sanassa ja sanan alla. Suitsuttaminen oli selvästi ja ankarasti säädetty vain vihittyjen pappien työksi. Ja se suitsutus tapahtui siellä temppelin kaikkein pyhimmän edessä. Siinä oli väliverho ja sitten oli kaikkein pyhin ja sillä väliverhon ulkopuolella oli tuo suitsutusalttari. Muinainen Israel ei yhdistänyt tuossa temppelitoiminnassaan ja kuningaskunnassaan kahta virkaa, papin virkaa ja kuninkaan virkaa. Ne kuuluivat ei samalle henkilölle, vaan eri henkilöille. Kristus nämä virat tietysti sitten yhdisti. Ja hän on meidän ylipappi, se todellinen ja pelastava ylipappi, syntien sovittaja, joka rukoilee myös meidän puolesta, sinun puolesta. Ja hän on myös kuningas, joka loppujen lopuksi hallitsee koko tätä todellisuutta. Mutta tuohon aikaan ne virat olivat selvästi erillään. Myös mahtavien kuninkaiden täytyi nöyrtyä tottelemaan Mooseksen lakia.
No Ussia varmaankin sai vaikutteita sieltä naapurikansoilta, muilta kansoilta, jossa oli sellaista tapaa, että kuningas otti itselleen myös sen papin viran, korkeimman papin viran ja tällä tavalla sitten hoiti niitä uskonnollisia menoja myös. Ehkä tämä oli syy. Ussian rikkomus ei ollut vähäinen, vaan suuri. Ei vahingossa tietämättömyydestä johtuva, vaan räikeä ja täysin tietoinen pyhän toimituksen sääntöjen muuttaminen. Siitä löytyy selvä sana siellä Mooseksen laissa, kenelle tuo suitsutus kuului. No sitten se tilanne eteni näin, että kun hän oli jo suitsutusastia kädessään siellä temppelissä, niin sitten sinne saapuu ylipappi paikalle. Todella jännittävä, dramaattinen tilanne. Ylipappi saapuu paikalle ja mukana on 80 sitten rohkeaa miestä myös mukana. Ne oli muita pappeja. Ja sitten ylipappi sanoo, Ussia, sinä et saa uhrata suitsutusta Herralle. Sen saavat tehdä vain papit, Aaronin suvun miehet, jotka on sitä varten pyhitetty. Lähde pois temppelistä. Eli hän sai vielä tämmöisen niin kuin erittäin voimakkaan viimeisen varoituksen tuolla 11. hetkellä. Mutta kuningas oli jo dramaattisen päätöksensä tehnyt. Ussia suuttui ja sitten huusi papeille. Ja silloin tapahtui niin, että hänen otsaansa puhkesi spitaali. Spitaali puhkesi siinä hetkessä hänen otsaansa. Tämä ulkoinen merkki kertoo meille Ussian sydämen tilasta, joka tuolla tavalla sitten Jumala katsoi hyväksi, että se tällä tavalla tuli näkyviin. Että sydän oli luopunut Jumalasta ja sitten tuli tällainen tapahtuma. Papit ajoivat spitaalisen pois temppelistä. Ja sitten kuningas asui erillisessä talossa sairastaen spitaalia kuolemaansa asti. Eikä häntä enää päästetty temppelialueelle. Tässä on vielä semmoinen mielenkiintoinen yksityiskohta ennen kuin mennään tuohon Jesajan näkyyn. Että profeetta Sakaria oli toiminut Ussian hengellisenä isänä, neuvonantajana, joka ohjasi kuningasta oikeanlaiseen Jumalan pelkoon kunnioitukseen. Mutta sitten tämä oli kuollut, tämä mentori, hengellinen isä. Ja sitten sen jälkeen tuo Ussian hengellinen elämä alkoi korruptoitua. Hän alkoi luopua siitä Israelin uskosta ja omaksui vaikutteita muualta. Karu kertomus, varoittava esimerkki meille. Mitä voimme oppia? On tärkeää pysyä Raamatun opetuksissa. Kuka vaan voi langeta isosti. Raamattu kertoo myös toisesta kuninkaasta, Daavidista, joka myös lankesi pahasti. Mutta hän katui ja sitten uskoi armon sanat vastaan. Otti ne vastaan. Ja tällä tavalla sitten matka jatkui suorempaa tietä. On aikoja ja tilanteita, jolloin kristitty joutuu asettumaan eri kannalle kuin toiset. Meidän on aina hyvä tutkia hengellisten ja moraalisten näkemysten perusteita. Tutkia niitä Jumalan sanasta. Entinen arkkipiispa, joku teistä ehkä muistaakin, Martti Simojoki, niin hän sanoi näin. Jumala on pyhä Herra. Sen tähden jokaisen ihmisen tulee pitää hänen tahtonsa. Ja sitten hän sanoi toisen sanan. Ihminen mielellään mestaroi Jumalan sanaa. Hän arvostelee sitä ja kernaasti soveltaa sitä muihin ihmisiin. Mutta kun Jumala kutsuu, ihminen joutuu itse Jumalan sanan arvosteltavaksi. Sanan alla. No, aikaisemmat sukupolvet käyttivät tuota ilmaisua sanan alle. Minä en ole Raamatun yläpuolella, etkä ole sinäkään, vaan kristittyinä
kun haluamme olla, niin silloin olemme sanan alla. Ja sana saa meitä tutkia, osoittaa meidän synnin, mutta tuoda meille myös ne armon aarteet ja taivaan tavarat, Herran Jeesuksen Kristuksen Golgatan työn ansiot, antaa ne meille ilman mitään meidän suoritusta tai ponnistelua, ilman meidän hyvää tekoa, antaa ihan meille kurjille ja langenneille ja sellaisille, joilla on ne saastaiset huulet myös, ja ne saastaiset huulethan tulee sieltä sydämestä, sieltähän ne vaikuttaa, että tulee sitten pahoja sanoja ja monenlaista muuta. Moni viskoo sanoja niin kuin miekan pistoja. Sanat voivat vahingoittaa, ne voivat lääkitä. Niillä voidaan kieltää Kristus, niillä voidaan tunnustautua häneen. Jeesus opettaa, että jo sieltä sydämestä nousee pahoja ajatuksia. Eli tämä perisynnin todellisuus, niin kuin sanomme teologisesti, kadotuksen alainen tila. Sanasta meille osoitetaan niin Jumalan ankaruus, joka liittyy hänen pyhyyteensä, kuin sitten hänen lempeytensäkin, hänen rakkautensa, joka kutsuu ja etsii meitä ja vetää puoleensa, tahtoo olla meidän kanssa, sinun kanssa. No niin, katsotaan tuota Jesajan näkyä nytten tämän hieman synkän taustan valossa. Samana vuonna, kun Ussia kuoli, niin Jumala antoi voimakkaan näyn profeetalle. Kenties oli juuri tarve, että nyt Jesajan, jonka Jumala kutsui pitkäaikaisen profeetan tehtävään, niin hänen täytyy nyt saada siitä Jumalan pyhyydestä sellainen erittäin voimakas ja vahva kokemus. Niin, että hän muistaa sen koko loppuelämänsä. Ja se kokemus määrittää sitä hänen palvelutyötään sitten profeettana. Että hän ei nouse sanan yläpuolella, vaan hän on sanan alapuolella ja uskollisena sille sanalle ja tehtävälle. Ensin hänen annetaan nähdä ja kokea Herran pyhyys sellaisella tavalla, että hän muistaa sen loppuelämän. Sitten hänelle näytetään tuo ylhäinen valtaistuin, jolla Herra istuu. Ylhäinen valtaistuin. Ovenpielet vapisivat äänten voimasta ja huone tuli täyteen savua ja minä sanoin, voi minua minä hukun, minulla on saastaiset huulet ja saastaiset huulet on kansalla, jonka keskellä elää. Ja nyt minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herran Sebaotin. Jesaja tuli syvästi tietoiseksi omasta tilastaan ja kokee aivan kuin hukkuvansa, omaavansa saastaiset huulet. Synnin tunto, tietoisuus siitä ei ollut teoriaa, vaan todellisuutta. Mitenkä me olemme käyttäneet omia sanojamme? Olemmeko vahingoittaneet toisia vai kenties sanoillamme auttaneet, lääkinneet toisia? Jumalan pyhyys liittyy 10 käskyyn. 10 käskyn kautta me emme taivaaseen mene, vaan meille osoitetaan, miten tulee elää, ja sitten meille osoitetaan meidän synnit. Jotta meissä syntyy tarve pelastajalle, vain sairaat tarvitsevat parantajaa, ja meidän täytyy tulla tietoiseksi ja pysyä tietoisina tästä, jotta meille kelpaa Kristus, ja haluamme kuulla elämän sanaa, jota Kristuksen huulilta lähtee. 10 käskyä paljastaa meidän epäuskoja tekomme. Käskyt menevät puhtaiden motiivien vaatimukseen saakka. Apostoli opettaa, lain tehtävänä on opettaa tuntemaan, mitä synti on.
Meillä voi olla nykyaikana niin sananjulistajalla kuin yleensäkin kristityllä, niin voi olla semmoinen kiusaus, että ei puhuta tästä Jumalan laista ja käskyistä. Että se ei ole semmoista kivaa puhetta. Mutta kun se kuuluu tähän uskoon, meillä on sekä laki että evankeliumi. Ja varsinkin sananjulistaja on sitten vielä erityisessä vastuussa, että hän saarnaa molempia ja oikealla tavalla. Profeetan tehtäväksi tuli puhua kansalle niin tuomion kuin toivon sanoja, painottaa käskyjen sisältöä ja opettaa syntien anteeksi antamusta. Ja hänellä oli siinä julistuksessa semmoinen omakohtaisuus koko ajan. Ja tuossa vanhan testamentin lukukappaleessa, niin siinä on meille jo semmoinen ennakkokuva Jeesuksen Kristuksen Golgatan syntien sovitustyöstä. Enkeli ottaa sieltä alttarilta, polttouhri alttarilta, niin ottaa hehkuvan hiilen ja tuo seraffi, korkea-arvoinen enkeli, sitten lentää Jesajan luokse ja koskettaa sillä hiilellä profeetan suuta sanoen: tämä on koskenut huuliasi, sinun syyllisyytesi on poissa ja syntisi on sovitettu. Tässä meillä on kuva siitä, miten se Kristuksen Golgatan työ, niin se tuodaan ihmiselle henkilökohtaisesti. Kasteen sakramentin aikana, ehtoollisessa sananjulistuksessa, Jumala kutsuu meidät nimeltä omakseen, tahtoo olla juuri meidän kanssa. Kyllä sen vieruskaverikin kanssa, mutta henkilökohtaisesti hän näkee meidät. Ei vain jonain kasvottuvana massana, vaan hän tunnistaa sinun kasvosi ja tietää elämäsi paremmin kuin itse tiedät sitä. Jesajan kirjasta Jumalan kansa on ammentanut hengellistä viisautta ja löytänyt monia uskoa vahvistavia messiaslupauksia, kuten jouluprofeetia: kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Ja sitten tuosta Kristuksen pelastustyöstä kertovat sanat Herran kärsivästä palvelijasta. Mutta Herra pani meidän kaikkien syntivelan hänen kannettavakseen. Ja vanha Raamatun käännös vielä sanoo, että Herra heitti sen meidän syntivelan Kristuksen päälle. Sinun syntisi olivat siinä mukana ja Kristus ne kantoi ja sovitti. Tänä päivänä muistetaan uskon tunnustusta. Siinä puhutaan yhdestä Jumalasta, joka on luoja, hän on lunastaja ja pyhittäjä. Pyhä tarkoittaa, että Jumala on erotettava kaikesta muusta. Olennainen asia kristinuskossa on luojan ja luodun ero. Tämä maailma ei ole osa Jumalaa, niin kuin jossain vieraassa uskonnossa saatetaan sanoa. Emmekä me ihmiset ole pikkujumalia, ei mitään sinne päinkään, me olemme vain ihmisiä. Arvokkaita, mutta Jumalalle rakkaita ja perisyntiä kantavia pahaa taipumusta. Enkelien ylistys opettaa oikeaa uskon oppia. On kolme erillistä persoonaa yhdessä jumalallisessa olemuksessa: Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Ja samoin kuin nuo korkea-arvoiset seraffit Jesajan näyssä, itse asiassa mekin ihan kohta ylistämme Jumalaa ehtoollisen liturgiassa heidän sanoillaan. Siis samalla ylistyksellä, joka on tuolla taivaassakin menossa. Me täällä me siihen liitymme. Kun siirrymme ehtoollisosuuteen, niin kiinnitäpä huomioisi siihen. Me nousemme oikein seisomaan ja siinä sanomme, että pyhä, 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 Herra Sebaot. Näin. Nyt saat jo uuden näkökulman, sellaisen täydentävän tähän, syventävän tähän Jumalan palvelukseen. Luoja, lunastaja ja pyhittäjä.
tämä Jumalan palvelus myös alkoi kolmiyhteisen Jumalan nimeen. Toistan, nimeen. Siis yksi ja kolme. Ja sitten Jumalan palvelus myös oikeastaan päättyykin tuohon samaan Herran siunaukseen, jossa myös on tuo kolme persoonaa kätkettynä läsnä. No katsotaanpas vielä sellaista teemaa kuin hengelliset kokemukset. Jumala voi antaa erityisiä hengellisiä kokemuksia, mutta meidän ei tule etsiä häntä erityisistä kokemuksista. Koska Jumala on löydettävissä Raamatun sanasta ja sakramenteista luotettavalla tavalla ja ennen kaikkea pelastavalla tavalla. Monenlaisia kokemuksia on ihmisillä ja kaikenlaista tapahtuu, ihmeellistäkin. Ja osa varmasti on Jumalasta, mutta on sitten paljon semmoista, joka ei ole. Ehkä Jumala on antanut sinulle jonkun kokemuksen, mutta ei se tarkoita, että niitä tulisi koko ajan tai että niitä pitäisi etsiä, vaan meille oikeastaan riittää se, mikä meille on annettu, Raamatun sana. Emme tarvitse mitään erillistä näkyä tai jotakin muuta. Jos sellaisia tulee, niin sitten tulee, mutta älä keskity kokemuksiin, vaan keskity sanaan, joka on luotettava ja jossa pelastus meille on tarjolla. Jumala on kyllä kaikkialla läsnä, salatulla tavalla, mutta pelastavalla tavalla hän on läsnä sanassa ja sakramenteissa. Täältä löydämme hänet. Täällä hän on meitä lähellä ja itse asiassa ehtoollisen sakramentissa me aivan syömme ja jopa juommekin tuon Jumalan armon. Raamatun sanat ja apostolisen uskonopin mukainen opetus sisältää hengen ja elämän, koska Pyhä Henki on sanassa läsnä. Jeesus sanoo, minun sanani ovat henki ja elämä. Nouskamme tunnustamaan yhteinen kristillinen uskonto.